No niin, eli meidän aamu alkaa sillä, että mä käyn katsomassa vähän mitä puput on yön aikana saanut tuhottua ja sotkettua. Sitten pidän pienen silitystauon ja sen jälkeen täytän heinäkorit. Ja siistin vähän vessalaatikkoa paikoilleen. Ja sitten otan pupujen pelletit, eli molemmat saa yhden tämmösen kupillisen aamuin illoin. Ja ne tietää, että niillä on omat kulhot, mistä pitää syödä, niin ne välttyy riidoilta helpommin. Sitten mä yritän valita itselleni vähän vaatteita, ja kun on sen tehnyt, niin menen suorittaa aamuaskareita. Eli käyn suihkussa ja katon vähän piirrettyjä. Sitten 12 aikoihin mä hain yhden pupuista, ja tällä kertaa Marley oli ekana. Ja sitten vien ulos hypyttämään. Ja sitten vaihdettiin pupua, eli nyt Pepsi on hyppäämässä. Ja tämän jälkeen joskus 3 aikoihin päästän kanit ulos ja rupean siivoilemaan häkkiä. Eli ensin kaikki turhat tavarat lattialta pois, kaikki lelut ja fleecit ja kaikki mitä sinne on heitelty, ja sitten lakasen lattioita. Sitten otan mun vesietikkaseoksen ja paperin ja pyyhin pissatahrat sillä. Ja sitten mä otan kaikki vanhat siniset fleecit pois, ravistelen niitä vähän ja laitan kaikki kasaan ja valitsen uudet fleecit. Ja tää oli just silloin kun häkkien väriä ja kaikkea vaihdettiin ystävänpäivän kunniaksi, niin tuli pinkit fleecit tilalle. Sitten otan vanhat fleecit ja siniset pyyhkeet ja käyn ulkona ravistamassa kaikki heinät pois, että ne voi heittää sitten pesukoneeseen. Tän jälkeen tyhjennän vessalaatikot ja laitan sitten uutta puupellettiä tilalle. Sitten otan vanhan pahvilinnakkeen pois, koska se on jo aikansa elänyt. Ja pyyhin vähän sitten kaikkia roskia sieltä tieltä pois. Sitten järjestelen häkin uudelleen, laitan uusia juttuja sinne ja pidän pienen silitystauon Pepsin kanssa. Sitten täytän vielä veden puhtaaseen ja voilà, kaikki on valmista ja häkki on puhdas taas. Sitten illalla teen vielä salaatin pupuille ja annan niille iltapalaksi. Tässä oli periaatteessa tämmönen lyhyt kanien päivävideo, eli semmosen 3 minuutin pituinen. Ensi kerralla voin koittaa tehdä pidemmän, jos haluatte, tai pitää tämmöisinä lyhyinä, jos tykkäätte enemmän tämmöisistä. Kertokaa palautetta. Heippa!